Tämä Suomea kierrellyt italialainen posetiivari Komene soittimineen on jäänyt tuntemattomaksi. Kuva on kesältä 1902. Posetiivi saattoi olla vaikka ranskalainen, saksalainen, italialainen tai tsekkiläinen soitin. Pieni laatikko posetiivin päällä on onnenlehtiä varten. Apinaa tai häkkilintua tällä soittajalla ei ole. Näin juuri kiertelevä posetiivari esiintyi. He ilmestyivät jostakin, nostivat posetiivin selästään, asettivat sen puisen tukijalan varaan, tukivat vielä remmillä olalleen ja ryhtyivät kiertämään kampea. Kun vasen käsi jäi vapaaksi, sillä saattoi vaikka pitää apinan vitjaa tai myydä onnenlehtiä. Tuon tuntemattoman posetiivarin kuvausaika Suomessa oli oikeaa posetiivareiden kulta-aikaa. Joka vuosi voi sanoa, että maata kierteli vähintään kymmenittäin posetiivareita. Kun suomalaisten posetiivareiden yhdistys selvitteli kotimaista posetiivarihistoriaa, niin eri lähteistä löysimme nimeltä noin 600 posetiivaria ja heistä valtaosa oli italialaisia. Voi sanoa, että tuohon aikaan posetiivin soitto oli Suomessa oikea kansan musiikkia ja kansan kulttuuria. Eihän rahvalla siihen aikaan oikeastaan ollut muuta kuin musiikkia kuunneltavana kuin virrenveisuuta tai kyläpelimanin soittoa tai piirileikkilauluja. Aikanaan posetiivarit toivat tullessaan populaarimusiikin uutuudet. Tavallinen kansa ei ollut päässyt kuulemaan musiikkia, mitä posetiivarit loihtivat laatikoistaan. Marsseja, etelä- ja keski-eurooppalaisia kansanlauluja, oopperoiden alkusoittoja ja tunnettuja aarioita, operettisävelmiä, valsseja ja polkkia, joskus aikansa uusinta musiikkia. Osa piti kuulemastaan, osa ei. Posetiivi on aina jakanutkin kansaa. Mutta soitetut kappaleet olivat vain pieni osa posetiivarikulttuuria. Jo pelkkä posetiivarin saapuminen oli tervetullut tilaisuus hetkeksi irtautua arkisesta aherruksesta, tuulahdus aivan toisesta maailmasta. Vallankin lapset olivat posetiivarin saapumisesta aina innoissaan. Tavallisesti posetiivari vetikin maaseudun kylissä tai kaupunkien korttelissa perässään melkoista lapsilaumaa. Posetiivarilla oli soittokoneen lisäksi muitakin valtteja, kuten eksoottinen ulkomainen olemus, yleisöä taidollaan hämmästyttänyt opetettu eläin, kuten juuri apina, sekä itse kunkin kohtalon kertovat onnenlehdet. Suomessa onnenlehdet olivat aivan oleellinen osa posetiivarikulttuuria, posetiivarin vetovoimaa ja myöskin tienistiä. Niitä kun myytiin, niin niistä saatiin ehkä pääosa tuloista. Ne ovat tuollaisia pieniä lemmen, onnen, oikean elämänkumppanin ja elämänkulun ennustuksia. Onnenlehdet tulivat Suomeen alun perin Italiasta. Niitä ilmestyi markkinoille 1800-luvun jälkipuoliskolla. Ja etenkin markkinoilla oli ihan oleellista aina ostaa posetiivarilta onnenlehti vallankin pojan tyttöystävällensä. Niistä olivat erityisen kiinnostuneita juuri tytöt ja naimattomat naiset. Markkinat olivat muutenkin posetiivarille vuoden kohokohti ja siellä markka ja penni irtosivat. Ja juuri markkinoiden aikataulujen mukaan nuo posetiivareiden kulkureititkin aika paljon määrittyivät. Apina on muistetuin posetiivarin kumppani. Lorkin elää monina muunnoksina edelleen. Marakatti punatakki posetiivin päällä aina hyppii ja tanssii joka säällä, tai marakatti punatakki posetiivin päällä äijä veivas veivistä hihnaolka päällä. Toki oli muitakin, kuten opetetut linnut. Apurin tehtävä oli valita onnenlehden nostajalle juuri hänen kohtalonsa, ja tässä ne olivatkin taitavia. Erehtymättä apina tai lintu antoi naiselle naisen onnenlehden, miehelle miehen. Apina kävi myös keräämässä maasta soittolantteja. Eläinapureista ja posetiivin apinoista muistona ovat vielä nämä pehmolelut. Niitä kantaa jokainen posetiivari mukanaan. Posetiivin soittajien ammattikunta syntyi 1600-1700-lukujen vaihteessa kannettavien posetiivien kehittymisen myötä. Pieni mekaaninen urkusoitin lähti kiertämään ja valloittamaan maailmaa. Veivin vääntäjät tienasivat roposensa siellä, missä ihmisiä vain oli koolla, usein erilaisten temppujen tekijöiden, eläinnäytösten, kuvien näyttäjien tai nukkeesitysten kumppaneina.
Ensimmäinen Suomeen ehtinyt nimeltä tiedetty posetiivari oli italialainen Angelo Penalia, joka kierteli etelärannikkoa 1770-luvulla. Ensimmäinen laaja italialaissoittajien aalto rantautui Suomeen 1840-luvulla ja köyhyyttä paineita italialaisia riittikin sitten satamäärin. Joukossa oli toki jokunen venäläinen, saksalainen, ruotsalainen, unkarilainen, jopa niinkin kaukaisia kuin Persian alamaisia. Posetiivin kulta-aika olivat juuri 1800-luvun ja 1900-luvun alku. Posetiivarit kolusivat tuohon aikaan maan joka kolkan pohjoista Lappia myöten. Ensimmäisen maailmansodan katkoksen jälkeen soitin koki vielä iloiseksi sanotulla 1920-luvulla renessanssin, kunnes radiogramofoni, harmonikan yleistyminen ja muu musiikkitarjonta haihduttivat veivikoneelta sen vetovoiman. Vielä suuren laman aikana ja sotavuosiin saakka posetiivi toki soi etenkin markkinoilla. Nyt soittajat olivat hengenpitimikseen suomalaisia, jotka saivat soittolupia sosiaalisin ja terveydellisin syin. Täältä periytyy mielikuva sokeasta posetiivinsoittajasta. Millainen kapine on posetiivarin veivattava, säveliä suoltava laatikko? Rakenne on pysynyt melko samana useamman vuosisadan. Laitteessa on ilmapalkeet, painetta tasaava ilmalaatikko, mekanismi, joka saa kunkin äänen soimaan omalla ajallaan, sekä pienten urkujen kaltainen pillistö. Lähes aina posetiivi on joko puuintarsioin tai maalaamalla koristeltu näyttäväksi. Aluksi musiikki oli tallennettu puiseen lierion naputeltuina metallipiikkeinä tai siltoina. Vivuston avulla kukin piikki sai tietyn pillin venttiilin avautumaan ja pillin soimaan. Kammella soittaja pumppasi palkeesta ilmaa ja pyöritti soittotelaa. 1800-luvulla yleistyvät reitettyä pahvikirjaa lukevat mekaaniset soittimet ja 1900-luvun alusta yleistyvät paperirullaa lukevat pneumaattiset soittimet. Posetiivaria voi kuvata populaarikulttuurin klassiseksi hahmoksi, usein karikatyyrin omaiseksikin. Nykyään on enää vaikea hahmottaa, miten posetiivari oli osa arkista puutalokaupunkien elämää ja maaseudullakin vuotuinen vieras, usein keväällä saapuessaan odotettu kesäkauden tuoja. Tatu Pekkarisen Amerikassa levyttämä posetiivariveisu Suomesta hyödynsi muun kulttuurin ohella tätä hahmoa. Positiivi ei ole roonasta, tämä tehty on pakkinoodasta. Kyllä tästä lähtee ääniä, jotka kuuluvat ympärilläni. Useimmiten posetiivari oli pihoille tervetullut keveä etelän tuulahdus ja arjen katkaisija. Posetiivari oli jännittävä yhdistelmä vapauden romantiikkaa ja nuhjuisuutta. Romantiikan takana oli pakon sanelemaa siirtolaisuutta, raskasta kiertämistä, maantieelämää ja niukan elannon kokoon raapimista. Pahimmillaan ajan ihmiskauppaa. Parhaimmillaan posetiivari saattoi päästä ihan työmiehen palkoille ja lähettää rahaa kotimaassa odottavalle perheelle. Osa italialaisista palasi lopulta kotimaahansa, osa täällä olleista löysi suomalaisen vaimon, vakiintui ja vaihtoi ammattia, osa menehtyikin matkallaan. Suomalaisposetiivarit taas pistivät pillit pussiin sosiaaliturvan parantuessa, posetiivarin saatua kerjäläisen leiman ja soittolupien mennessä kiven alle. Posetiivi lähes vaikeni muutamaksi kymmeneksi vuodeksi, kunnes 1970-80-luvulla uuden ajan pioneerit löysivät uudelleen nostalgiaksi muuttuneen perinteen. He taistelivat viranomaisten kanssa soittoluvista, kunnes katusoitto vapautui ja veivikone saattoi vapaasti palata toreille ja tapahtumiin. Nykysoittaja ei enää veivaa hengenpitimikseen, vaan on hankkinut kalliin soittimen huvittaakseen itseään ja muita. Perinnettä pitää yllä pieni joukko harrastajia, useimmat Suomen posetiivarit-yhdistyksen jäseniä sekä maan laajin mekaanisten soitinten kokoelma Mekaanisen musiikin museo Varkaudessa. Keski-Euroopassa perinne suorastaan kukoistaa. Posetiivi on osoittautunut liian sitkeähenkiseksi kuollakseen pois. Edelleen kampi pyörii ja soitto soi.